olen Jari Koskimo, Ähtärin urheiluottelun puheenjohtaja. Hän on Toni Harju, Ähtärin urheiluottelun varapuheenjohtaja. Olemme nyt Ähtärissä Mekkorannassa matkailualueella, jossa ensimmäinen ja toinen päivä ajetaan IM-talvimestaruus. Tässä meidän takanamme aukeaa lähtösuora. Meillä on tarkoitus nyt esitellä teille tämä rata kahdella V1600-luokan autolla, että vähän saatte osviittaa, minkä näköisellä radalla ollaan. Ja olosuhteethan meillä on todella mukavat ja talviset, että ei muuta kuin tervetuloa Ähtäriin.